Ja hei, sitten tässä toisessa osassa tätä ensimmäistä videoluentoa perehdytään nyt sitten tuotantopuoleen ja tuodaan esiin tämmöinen tuotantofunktion käsite ja rajatuotosta ja muutamia muitakin tärkeitä käsitteitä. Eli tosiaan edellisessä videolla pohdittiin, mitä taloustiede on, eli nyt sitten mennään sitten itse asiaan. Ja ehkä tärkeä kiinnostuksen kohde taloustieteessä on tietenkin erilaiset markkinat, eli miten markkinat toimivat. Ja tässä on tuosta Koren oppikirjasta otettu kuvio, joka pyrkii nyt tätä talouden toimintaa havainnollistamaan tämmöisen flowchartin avulla ikään kuin. Ja tässä nimenomaan sitten nämä tärkeät markkinatoimijat, eli yritykset ja kotitaloudet on otettu tähän kuvion keskiöön. Eli hyvin paljon tietenkin taloustieteessä keskitytään tutkimaan yritysten käyttäytymistä ja toisaalta kotitalouksien käyttäytymistä ja niiden vuorovaikutusta erilaisilla markkinoilla. Ja tässä ehkä voisi olla hyvä mainita, että nämä yritykset ja kotitaloudet, ehkä jos niin kuin ihan analyyttisesti mietitään tätä, niin on ikään kuin tämmöisiä peilikuvia. Eli molemmat, sekä yritykset että kotitaloudet, ostavat ja myyvät erilaisia hyödykkeitä. Eli jos mietitään ensiksi tuota yritysten boksia, joka on merkitty tuossa punaisella värillä tuossa kuviossa. Eli yrityksethän ostavat kotitalouksista työvoimaa. Tietenkin he myöskin hankkivat pääomaa rahoitusmarkkinoiden kautta, mutta myöskin suoraan kotitaloudet voivat olla esimerkiksi osakesijoittajina mukana yrityksissä tuomassa pääomaa. Eli yritysten se työvoima ja pääoma tulee sieltä viime kädessä sieltä kotitalouksista. Ja sitten yritykset käyttävät sitä työvoimaa ja pääomaa ja tietenkin myöskin raaka-aineita ja energiaa tuottaakseen erilaisia tavaroita ja palveluita, joita sitten myydään takaisin sinne kotitalouksille. Ja tietenkin myöskin yritysten välillä käydään kauppaa. Tuolla on yksi nuoli, joka kuvaa koneet ja laitteet esimerkiksi, että yritykset käyvät myöskin keskenään tämmöistä business-to-business-kauppaa. Sitten taas, jos katsotaan tätä sinistä boksia, eli kotitaloudet on sitten, tai usein puhutaan kuluttajista. Kotitaloudet tuottavat sinne yrityksille työvoimaa ja tietenkin myöskin pääomaa säästöjen ja investointien myötä. Ja kotitaloudet taas sitten ostavat niitä tavaroita ja palveluita yrityksiltä. Ja sen lisäksi tietenkin kotitaloudet myöskin voivat keskenään myydä esimerkiksi kasvatus- ja hoivatyötä toisilleen. No, tähän kuvioon on sitten myöskin merkitty tämä biosfääri ja luonnonympäristö, mikä on tietenkin hyvin, hyvin tärkeää nykyisin ottaa huomioon. Eli sekä yritykset että kotitaloudet, mutta ehkä tietenkin ennen kaikkea yritykset käyttävät raaka-aineita ja energiaa, ottavat sitä luonnosta ja sitten dumppaavat sitten saasteita ja jätettä takaisin sinne biosfääriin. Ja tästä tietenkin johtuu paljon tämmöiset erittäin kielteiset ilmiöt, kuten ilmastonmuutos ja elonkierron köyhtyminen, biodiversiteetin väheneminen ja niin poispäin. Eli jotta tällaisia saasteita voitaisiin vähentää ja toisaalta sitten myöskin tämmöistä raaka-aineiden energian hukkakäyttöä voitaisiin pienentää, niin tarvitaan niin kuin myöskin jonkinlaista viranomaissäätelyä. Eli ehkä tässä myöskin yksi keskeinen toimija, joka tästä kuviosta puuttuu, on tietenkin valtio tai julkinen valta, joka voi sitten myöskin omalla toiminnallaan rajoittaa näitä esimerkiksi saasteiden jätteiden päästämistä luontoon ja myöskin reguloida, että kuinka raaka-aineita ja energiaa käytetään. Samoin tietenkin julkisella vallalla on tärkeä rooli myöskin esimerkiksi estää lapsityövoiman käyttö tai työvoiman hyväksikäyttö ynnä muut tällaiset kielteiset ilmiöt, joita myöskin markkinoilla on. Eli hyvin, hyvin keskeinen teema tietenkin taloustieteessä on se, että missä määrin ja millä tavalla julkinen valta
voi puuttua markkinoihin tai onko se perusteltua ja missä määrin taas se ei ole perusteltua. Onko julkisen vallan puuttuminen, lisääkö se hyvinvointia vai heikentääkö se hyvinvointia? Tähän palataan tällä kurssilla vielä tarkemmin. Mutta ensimmäinen vaihe olisi ymmärtää näitä markkinatoimijoita, eli yritysten ja kotitalouksien käyttäytymistä. Ja lähdetään ensinnäkin tuolta tavallaan hieman niin kuin yritysten puolelta tai niin kuin tuotantopuolelta liikkeelle. Ja tässä onkin tavallaan mielenkiintoinen valinta tässä Koren oppikirjassa tehty. Eli tässä pyritään selvästikin nyt havainnollistamaan tätä opiskelijan näkökulmasta. Eli tässä tarkastellaan tämmöistä kuvitteellista opiskelijaa nimeltä Aleksei. Ja tässä haluan korostaa, että tässä esimerkissä pitää ymmärtää, että Aleksei on yhtä aikaa sekä tuottaja, eli toimii ikään kuin yrityksenä tässä, ja sen lisäksi hän on myöskin kuluttaja. No tämmöinen tietenkin on nykyisin niin kuin hyvinkin yleistä, että nämä tuottajan ja kuluttajan roolit menevät jossakin määrin sekaisin tai tarkoituksellakin yhdistetään, jos mietitään esimerkiksi, että varaat jonkun matkan internetissä tai hoidat pankkiasioita verkkopankissa sen sijaan, kuin mitä se olisi muutamia vuosikymmeniä sitten, se oli mennyt pankki ja joku pankkivirkailija olisi maksanut laskuja, niin nykyisin verkkopankissa tavallaan hoidat myös sitä niin kuin pankin tuotantotehtävää samalla, kun myöskin kulutat pankin palveluja. Okei, mutta tässä mennään takaisin nyt tähän Aleksein esimerkkiin. Eli hän on opiskelija ja ajatellaan, että opiskeluun käytetty tunnit lisäävät hänen ymmärrystä. No, tätä esimerkkiä haluaisin siinä mielessä opettajana kritisoida. Eli mun mielestä liian paljon opiskelijat kiinnittävät huomiota tuohon kurssin arvosanoihin ja liian vähän siihen, että mitä kurssilla opitaan. Eli sanon jo tässä vaiheessa, että sitten kun siirrytte yliopistosta työelämään, niin huomattavasti tärkeämpää on se, että mitä te olette oppineet, mitä te osaatte, kuin se, että minkä arvosanan te olette sattuneet saamaan kurssista. Ja joskus tavallaan niin kun mietitään sitä, että mihin käytetään opiskelun tunteja, että käytetäänkö sitä siihen, että ymmärretään asia paremmin vai saadaanko parempi arvosana. Joskus saattaa olla jonkinlaisia tämmöisiä, mitä taloustieteellä kutsuu trade-offiksi, että jonkun asian ulkoa opetteleminen saattaa parantaa arvosanaa, mutta ei sen sijaan kasvata yhtään sitä ymmärrystä. Eli korostaisin nimenomaan tätä, ennen kuin mennään tähän esimerkkiin, tätä ymmärryksen merkitystä. Mutta ehkä tässä esimerkissä pitää ajatella niin, että ajatellaan, että se ymmärrys ja loppuarvosana korreloi keskenään, eli on tämmöinen täydellinen tenttijärjestely, joka todella mittaa sitä, että miten hyvin on asiat opittu, mikä todellisuudessa ei tietenkään aina ole ihan näin itsestään selvää. No sitten tässä esimerkissä pitää vielä korostaa myöskin tämä vaihtoehtoiskustannuksen merkitystä, eli mitä enemmän käytät aikaa opiskeluun, niin tietenkin sitä enemmän tästä vähemmän aikaa jää sitten puolestaan vapaa-aikaan. Eli tässä on hieman myöhemmin sitten, puhutaan hieman tarkemmin tuosta, että mikä tuo vaihtoehtoiskustannus on, miten se lasketaan. Se on mielestäni erittäin, erittäin tärkeä asia ymmärtää ihan käytännön elämän kannalta. Ja loppupelissä sitten ehkä tässä sitten tuossa kolmannella videolla sit pohditaan tarkemmin, kuinka paljon aikaa sitten tulisi käyttää opiskeluun, jotta tavallaan onnellisuus tai niin sanotusti hyöty saadaan maksimoitua. No mennään nyt sitten tästä, aloitetaan tästä tuottajan näkökulmasta, että miten Aleksei toimii tuottajana, kun hän tavallaan tuottaa näitä ymmärrystä tai arvosanaa. Eli tässä kohtaa otetaan käyttöön tämmöinen tuotantofunktion käsite. Eli ajatellaan niin, että tuon kurssiarvosanan ja päivittäisen opiskeluajan välillä on yhteys, jota kuvaa tämmöinen taloustieteen termin konkaavikäyrä. Eli,
Eli tarkoittaa sitä, että tuolta käyrältä voidaan periaatteessa lukea, että kuinka paljon, kun Aleksei käyttää tehokkaasti aikaansa opiskeluun, että minkälaisen arvosanan hän saa. Ja ajatellaan, että tässä hänen yliopistossa tai opinahjossa on tämmöinen käytössä tämmöinen arvosana 0-100. Ja tosiaan toi pystyakseli kuvaa sitä arvosanaa, joka saadaan tuolta. Eli tuolta käyrältä voidaan periaatteessa lukea, että millainen arvosana saadaan, jos käytetään päivässä 5 tuntia opiskeluun tai 10 tuntia opiskeluun tai näin poispäin. Ja eli tämä on tämmöinen tuotantofunktio, joka kuvaa tätä opiskeluajan ja arvosanan välistä yhteyttä. Ja tuossa kuvio oikealle puolelle olen hieman matemaattisen merkintöä myöskin esittänyt, kuinka tämmöinen tuotantofunktio yleensä taloustieteessä esitetään. Että monesti tuotantofunktiota merkitään tuollaisella symbolilla F, ja X on se, kuinka paljon panosta käytetään, ja Y on sitten, että kuinka paljon saadaan tuotosta. Ja tällä tuotantofunktiolla yleensä ajatellaan olevan tämmöiset ominaisuudet, että se on ensinnäkin kasvava, eli tuo funktio ensimmäinen derivaatta on positiivinen. Eli tuntuu luontevalta, että jos käytetään enemmän aikaa opiskeluun, niin myöskin oppimistulos on silloin parempi. Mutta sitten myöskin ajatellaan, että on tämmöinen vähenevä rajatuotos, eli tuo toinen derivaatta puolestaan on negatiivinen. Ja siitä tulee taas sitten se, että tämä käyrä kasvaa, mutta se kasvuvauhti hidastuu. Eli mitä enemmän käytetään aikaa opiskeluun, niin kylläkin arvosana paranee, mutta suhteellisesti vähemmän kuin mitä tuossa ensimmäisellä tunnilla oltaisiin saatu aikaa. Eli tämmöisiä ominaisuuksia yleensä ajatellaan millä tahansa tuotantofunktiolla, mitä tuotannossa on niin olevan. No, sitten mennään tuohon kohtalaisen tärkeään käsitteeseen rajatuotos, jonka nostin ihan tuossa jo otsikotasolla esiin. Eli tuossa 1800-luvulla taloustieteessä oli tällainen kutsutaan marginalistinen tämmöinen vallankumous suorastaan. Eli silloin tämmöiset erilaiset marginal-käsitteet ilmestyi taloustieteeseen hyvin vahvasti. Ja tämä liittyy hyvin läheisesti matematiikassa tapahtuneeseen kehitykseen. Eli matematiikassa ymmärrettiin tämä derivaattafunktio ja derivaatan käsite. Ja 1800-luvulla sitten se otettiin myöskin käyttöön taloustieteessä. Mutta pitää muistaa, että taloustiede on aika vanha yhteiskuntatiede, eli taloustiedettä tehtiin jo ennen kuin tätä derivaattaa oli edes kunnolla matematiikassa ymmärretty. Ja sen takia ehkä vieläkin ehkä tämmöisen jonkinlaisena historiallisena jäänteenä tämmöisissä perusoppikirjoissa esimerkiksi rajatuotoksen käsite selitetään näin, että kuinka paljon yksi lisätunti opiskelua nostaa arvosanaa. Mutta kun puhutaan suomalaisista opiskelijoista, jotka on käyneet yhden maailman parhaista tämmöisestä peruskoulujärjestelmistä ja sen lisäksi ehkäpä lukion, niin uskoisin, että useimmille teistä tuo derivaatan käsite on jo tuttu. Tai derivaattafunktion käsite. Jos ei ole, niin kannattaa siihen perehtyä sitten jostakin muusta lähteestä. Eli kun mennään pidemmälle taloustieteessä, niin tämmöiset kaikki marginal-käsitteet, kuten tämä rajatuotos, käsitetään aina tuon derivaattafunktion kautta. Eli voidaan määritellä ihan kuten tässä tuon kuvion oikealla puolella olen tehnytkin, tämä marginal product MP, eli rajatuotos, on sama kuin tämä tuotantofunktion derivaattafunktio. Eli muistellaan sitten hieman koulumatematiikkaa, eli mitä tämä derivaattafunktio kertoo? No sehän kertoo tuon alkuperäisen funktion, jos siihen piirretään pisteessä x, piirretään tuommoinen tangenttisuora, niin se kertoo sen tangenttisuoran kulmakertoimen. Eli me ei periaatteessa tarvita tämmöistä niin kuin yhden yksikön muutostarinaa, vaan me voidaan suoraan mennä tähän tämmöisen derivaatan käsitteeseen. Eli tuo derivaatta kertoo suoraan sen, kuinka suuri on se rajatuotos. Okei.
No sitten, seuraavaksi sitten tämä tuotantofunktiosta otetaan ikään kuin tämmöinen peilikuva. Ja sitten väritetään sitten sen peilikuvan alle jäävä osa, eli saadaan tämmöinen tuotantomahdollisuuksien joukko. Eli tuotantoa voidaan kuvata tuotantofunktion avulla, mutta sitten on myöskin tämmöinen joukko-opillinen tapa mallintaa tuotantomahdollisuuksien joukon kautta. Eli huomatkaa nyt, että tässä nyt sitten on tämä arvosanan ja sitten opiskeluun käytetyn ajan yhteys käännettykin niin päin, että tässä kuviossa katsotaankin arvosanaa. Arvosana on edelleen pystyakselilla, mutta vaaka-akselilla onkin päivittäinen vapaa-aika. No tietenkin tämä päivittäinen vapaa-aika on tietenkin 24 tuntia miinus se opiskeluun käytetty aika. Eli huomatkaa, että tuo punainen, toi tuotantomahdollisuuksien joukon, toi rintama, sehän on ihan sama kuin se edellisissä kuviossa oleva tuotantofunktio, vaan siitä otettu peilikuva. Ja nyt sitten ajatuksena tässä tuotantomahdollisuuksien joukossa on myöskin se, että täällä Aleksella on myöskin mahdollisuus opiskella tehottomasti. Ajatellaan vaikka tuota kuvion pistettä D. Eli hän voi käyttää sinne tavallaan tuhlata aikansa siihen opiskeluun, että hän on niinku ikään kuin opiskelevinaan, mutta ei oikeasti opiskele. Hän voi esimerkiksi nukkua sen oppikirjan päällä, jolloin hän niinku ikään kuin opiskelee, mutta hän ei käytä sitä aikaansa sen paremmin oppimiseen kuin myöskään mihinkään niin kuin viihdyttävään vapaa-ajan tekemiseen. Eli jos otetaan tämmöinen tehoton toiminta myöskin huomioon, niin silloin on niin kuin, voidaan olla tuolla mahdollisuuksien joukon sisäpuolella. Mutta sen sijaan kaikki tämmöiset tehokkaat yhdistelmät on tuon mahdollisuuksien joukon tuolla punaisella reunalla, eli puhutaan tämmöisestä tehokkaasta rintamasta. Eli siellä tavallaan tämä Aleksei ei käytä yhtään aikansa hukkaan tässä opiskelussa, eli hän käyttää sen ajan, kun hän opiskelee tehokkaasti, ja sitten lopun ajan hän sitten rentoutuu vapaa-ajan parissa, mitä ikinä se sitten tarkoittaakaan hänen tapauksessaan. No sitten kun puhutaan tästä tuotantomahdollisuuksien joukosta, niin pitää myös ottaa esiin tuo piste B. Eli mitä sen merkitys tässä kuviossa on? No tietenkin on tämmöisiä niin kuin potentiaalisia arvosanan ja vapaa-ajan yhdistelmiä, mutta tässä tapauksessa ajatellaan, että se ei ole niin kuin tälle Alekseelle saavutettavissa. Eli hänen älykkyytensä ja hänen oppimiskykynsä ei riitä siihen, että hän pystyisi saavuttamaan ton yhdistelmän 70 arvosanaa ja vapaa-aikaa 20 tuntia. Eli hänelle 4 tuntia opiskelua, eli 24 miinus 20, ei riitä vielä tuohon 70 pisteen arvosanaan. Eli periaatteessa täällä koordinaatistossa voi olla myöskin sellaisia pisteitä, jotka eivät ole teknisesti mahdollisia tai käytännössä mahdollisia. Eli tuo mahdollisuuksien joukko kertoo sen, että minkälaiset pisteet on saavutettavissa ja minkälaiset yhdistelmät on semmoisia tehokkaita pisteitä, jos käytetään se opiskeluun käytetty aika niin hyvin kuin vaan mahdollista. Okei. No mistä tämä sitten tämä tämmöinen tuotantofunktion tai tuotantomahdollisuuksien joukon muoto sitten riippuu? Eli tosiaan ne on molemmat on vaihtoehtoisia tapoja kuvata tätä ihan samaa asiaa. No tietenkin, niin kuin sanoin, niin Aleksen älykkyydestä riippuu se, että kuinka nopeasti hän oppii, ehkä hänen oppimistekniikkansa myöskin, millä tavalla hän opiskelee, ja hänen lahjakkuutensa tietenkin sen tarkasteltavan asian suhteen vaikuttaa. Eli tässä tapauksessa näyttää siltä, että vaikka hän käyttäisi kuinka paljon aikaa, niin ihan tuonne parhaaseen arvosanaan 100 hän ei pysty yltämään. Mutta kovasti töitä tekemällä hän pystyy pääsemään 90 arvosanaan. Kysymys on sitten tietenkin, että kuinka paljon hän sitten on valmis tekemään vaivaa sen eteen, että hän saisi. Mutta periaatteessa mahdollisuudet on ihan todella hyväänkin arvosanaan, mutta sitten
riippuukin siitä, että kuinka paljon hän sitten arvostaa sitä vapaa-aikaa, kuinka paljon hän on valmis tekemään töitä. Eli nyt tullaan siihen että taloustieteilijät puhuvat usein tämmöistä trade-offista, eli kuinka paljon sitten joudutaan niin kuin käyttämään aikaa, kuinka paljon arvostetaan vapaa-aikaa suhteessa siihen, että kuinka tärkeä se arvosana on. Ja tosiaan se trade-off tavallaan sitten on kuvaa sitä, että millä tavalla se on mahdollista vaihtaa tätä vapaa-aikaa arvosanaan. Ja tässä tullaan nyt tähän vaihtoehtoiskustannuksen käsitteeseen ja pohditaan sitä nyt sitten vielä hieman tarkemmin, hieman toisenlaisten esimerkkien kautta. Eli tässä on otettu ihan esimerkki tuolta Federal Reserve Bank of St. Louisin verkkosivulta, eli minkälaisia vaihtoehtoja meidän valinnoilla voisi olla. Eli tässä esimerkissä täällä on ostetaan tuommoinen mansikka smoothie, joka maksaa $7. Ja sitten jos mietitään, että millaisia muita vaihtoehtoja sitten voisi olla, että se $7 voitaisiin, jos mietitään ihan niin kuin tässä hetkessä, niin sen mansikka smoothien sijaan voitaisiin ostaa esimerkiksi kiivin makuinen smoothie, tai sitten me voitaisiin ostaa kenties joku pääsylippu johonkin tapahtumaan, tai voitaisiin ostaa kukkia, tai voitaisiin ostaa esimerkiksi polttoainetta. Sitten tietenkin asia vielä menee hankalammaksi, jos vielä mietitään niin kuin pidemmän aikavälin päätöksiä, että jos me ostetaan se $7 smoothie joka päivä, niin sen sijaan me voitaisiin tietysti esimerkiksi käyttää se samanlainen rahavirta esimerkiksi johonkin harrastuksiin tai ulkomaanmatkaan tai syödä hyvin ravintolassa. Eli tämmöisillä jo ihan pienelläkin valinnoilla on aina jonkunlaisia vaihtoehtoja. Ja ajatellaan usein, että jos meillä on tämmöinen täysin informoituja ja täysin järkevä, niin sanotusti rationaalinen kuluttaja, että tosiaan se mansikkasmoothie on se paras vaihtoehto, ja silloin nämä muut vaihtoehdot täytyy olla sitten vähemmän arvokkaita sille kuluttajalle. Niin tässä olen ottanut sitten muutamia näitä ihan oppikirjamääritelmiä, että miten se vaihtoehtoiskustannus määritellään. Ja sen lisäksi on myöskin tämmöiset käsitteet kuin ylituotto ja taloudellinen kustannus on hyvin tärkeitä. Eli taloustieteessä kustannuksia hyvin usein ajatellaan nimenomaan, kun me puhutaan joku kustannuksesta, niin me ajatellaan sitä tämän nimenomaan vaihtoehtoiskustannuksen kautta. Et kun me valitaan joku tietty vaihtoehto, niin samalla me tavallaan valitaan aina pois sitten, joudutaan luopumaan sitten jostakin muusta, mitä me oltaisiin vaihtoehtoiseksi voitu tehdä. Eli jos me valitaan se mansikka smoothie, niin sitten me ei valita esimerkiksi kiivismoothia tai sitten jotain esimerkiksi elokuvalippua. Ja tällöin, kun tavallaan me valitaan se paras vaihtoehto, niin me voidaan sitten myöskin kuluttaja voi saada ylituottoa. Eli se, minkä hän olisi saanut sitä, sen hyöty, minkä hän saa yli sen toiseksi parhaan vaihtoehdon, on silloin tämmöinen ylituotto, eli englanniksi economic rent. Ja sitten jos vielä hieman laajennetaan tätä, niin on tärkeää myöskin huomata, että kun puhutaan taloudellisesta kustannuksesta tai taloustieteessä puhutaan kustannuksista, niin se ei ole ihan sama kuin mitä esimerkiksi laskentatoimen tai kirjanpitäjän kulut ovat. Eli se ei ole pelkästään se, että kuinka paljon rahaa käytettiin, vaan myöskin se vaihtoehtoiskustannus täytyy ottaa huomioon. No, mulla on vielä toinen havainnollistava esimerkki tästä näistä käsitteistä. Eli tein tämmöisen esimerkin, kun nyt tosiaan on paljon ollut tuota keskustelua näistä energian ja myöskin polttoaineiden hinnan noususta. Ja otetaan tällainen esimerkki, että joku ystävä tai tuttava asuu tuolla Turun lähellä semmoisessa paikkakunnassa kuin Aurassa. Ja hän haluaa tankata 50 litraa 95 oktaanista bensiiniä. Ja lähimmällä bensapumpulla siellä Aurassa hinta olisi 2,22 euroa per litra. Mutta sitten tämä kaveri pystyy myöskin tietenkin
tutkimaan näitä bensahintoja internetin kautta ja huomaa, että halvin hinta Turun seudulla olisikin huomattavasti edullisempi, eli 2,056 euroa per litra, joka olisi Moisiossa, joka sijaitsee Googlen kartan mukaan 23 kilometrin päässä ja matka-aikaa olisi 17 minuuttia. Ja nyt sitten pohdittavaksi kysymys, että kannattaisiko sitten ystäväsi lähteä hakemaan se edullisempi bensa tuolta Moisiosta, vaiko ottaa vain tuosta lähimmältä pumpulta hieman kalliimpaa hintaa Aurassa. Eli onko toi säästö sen arvoinen, että kannattaa käyttää matka-aikaa ja kilometrejä tuommoiseen. Eli tässä on tavallaan kaksi vaihtoehtoa. Ei ole ehkä ihan itsestään selvää, kumpi olisi, että uskoisin, että moni semmoinen vähän semmoinen pihimmän puoleinen tyyppi saattaisi olla innostunut lähtemään hakemaan Moisiosta ihan sen takia, koska litrahinta on noin paljon halvempi. Mut mietitään tätä nyt ihan tämän esimerkin vuoksi niin vaihtoehtoiskustannuksen kautta. Eli otetaan nyt sitten ihan, jos lasketaan, että kuinka paljon tämä hintaero nyt ensimmäiseksi olisikaan, niin itse bensan hinta 50 litraa Aurassa maksaa semmoinen hieman päälle 111 euroa ja Moisiossa se olisi noin 103 euroa. Eli semmoinen säästö siinä bensassa olisi noin 8,3 euroa. No sitten jos me ajatellaan, että mitä sitten tämä itse matka tässä maksaa, niin kun lasketaan se edestakaisen matka, niin siitä tulee 46 kilometriä. Jos ajatellaan, nyt riippuu tietenkin siitä, että kuinka paljon se auto kuluttaa siinä matka-aikana, mutta jos lasketaan karkeasti semmoinen 5 litraa satasella, niin noin 5 euron edestä menee pelkästään bensaa. Et vähintäänkin tietenkin se matkaan kuluva bensa täytyisi vähentää siitä säästöstä, eli silloin säästöä jäisi noin 3 euroa 30 senttiä. No sitten ehkä sillekin matka-ajalle pitäisi jonkunlainen hinta laskea, eli jos säästetään nyt se 34 minuuttia siinä matka-ajassa, jos tankataankin lähimmällä asemalla, niin tämmöinen tavallaan sitten se, jos se 3.30 me saadaan säästöä siitä, että käydään siellä, niin se vastaisi noin semmoista 6 euron tuntipalkkaa. Ja sitten jos mietitään, että että ottaisitko itse tai ottaisitko ystäväsi vastaan työtä 6 euron tuntipalkalla, niin voi tietysti olla, että hänen palkkavaatimus on sen verran alhainen, että tuo olisi houkutteleva vaihtoehto. No ehkä professorin palkalla tuo ei ehkä enää kuulosta niinkään houkuttelevalta. Eli sitten sen lisäksi tietysti pitäisi ottaa vielä huomioon, että tässä matkalla tietenkin renkaat kuluu ja auto muutenkin kuluu, tulee lisäkilometrejä, jälleenmyyntiarvo siltäkin osin hieman laskee. No sitten pitäisi ehkä vieläkin ottaa huomioon, että siellä saattaa tullakin ylinopeussakkoja mahdollisesti tai joutua liikenneonnettomuuteen tuossa bensanhakureissulla. Eli loppupelissähän tämä tavallaan ihan näinkin yksinkertaisessa esimerkissä niin yksiselitteinen vastaus, että mikä se vaihtoehtoiskustannus nyt oli ja tulisiko tuolta valinnasta ylituottoa, niin ei ole millään tavalla kovin helppo harjoitus. Mutta tärkeintähän tässä onkin se, että kun te teette tämän tyyppisiä päätöksiä, niin ihan jo niin kuin käsitteellisellä tasolla olisi niin kuin hyvä miettiä, että se, että käytän tähän puoli tuntia aikaa, niin okei, sitä ei kukaan maksa mulle siitä puolesta tunnista, mutta silti sillä on jonkunlainen vaihtoehtoiskustannus. Eli aina se vaihtoehtoiskustannus ei tarvitse olla muunnettu rahaksi. Tässä esimerkissä yritin muuntaa rahaksi kaikki, mitä vaan pystyy, mutta esimerkiksi liikenneonnettomuuden riskiä on hyvin vaikea nyt sitten muuntaa rahaksi. Eli pyrin tällä esimerkillä ihan havainnollistamaan sitä, että kun vertaillaan näitä vaihtoehtoja, niin olisi tärkeää ottaa huomioon kaikenlaiset erilaiset tekijät, mitä siihen päätökseen vaikuttaa. Eikä pelkästään tehdä se, että kuinka paljon sitten oliko halvempi hinta, se todellisuudessa halvempi.
ylipäätään se, että ymmärtää tämän vaihtoehtoiskustannuksen, niin voi auttaa myöskin tekemään järkevämpiä päätöksiä. No hyvä, palataan sitten siihen Alekseen opiskeluesimerkkiin, eli mitä se vaihtoehtoiskustannus tässä nyt sitten tarkoittaa. Eli tässä tietenkin on myöskin tapaus, jossa ei nyt puhuta rahasta ollenkaan, puhutaan arvosanoista ja vapaa-ajasta. Eli tavallaan sitten kun me liikutaan tuolla punaista tuotantomahdollisuuksien joukon rintamaa pitkin, niin kuinka paljon joudutaan, niin jotta saadaan 1 tunti lisää vapaa-aikaa, niin kuinka paljon sitten joudutaan luopumaan arvosanasta tai toisinpäin. Et mikä on tämmöinen vapaa-ajan vaihtoehtoiskustannus, kun mitataan sitä tuossa arvosanassa. Ja tässä tältä vaihtoehtoiskustannukseen sit kertoo myöskin tämä tämmöinen niin sanottu rajamuunnossuhde, eli Marginal Rate of Transformation, MRT. Tämähän on itse asiassa ihan täysin analoginen nyt sen rajatuotoksen, eli sen MP:n kanssa. Muistakaa, että mehän nyt käännettiin tämä tuotantofunktio peilikuvakseen, ja tällöin tosiaan tuo niin MRT me voidaan hyvinkin johtaa sieltä sen rajatuotoksen kautta. Eli tästä rajamuunnossuhdetta käytetään taloustieteessä usein silloin, kun meillä on useita eri tämmöisiä hyödykkeitä. Eli meillä tuotetaan esimerkiksi 2 erilaista hyödykettä. Tässä tapauksessa arvosanaa ja vapaa-aikaa. Ja molemmat on arvokkaita. Niin tämä rajamuunnossuhde kertoo tämän tavallaan vaihtosuhteet, kun lähdetään jostakin tietystä lähtötilanteesta. Että kuinka paljon me joudutaan sitten käyttämään lisää vapaa-aikaa tai uhraamaan vapaa-aikaa, jotta saataisiin parempi arvosana. Eli tämä on tavallaan tämmöinen jonkinlainen vaihtokurssi näiden arvosanan ja vapaa-ajan välillä. Ja tämä vaihtokurssi tietenkin riippuu tai vaihtelee sen mukaan, että mikä on se lähtötilanne. Eli jos me ollaan tuolla, että ei olla käytetty opiskeluun yhtään, niin pienikin opiskeluajan lisäys parantaa arvosanaa huomattavasti. Sen sijaan, jos me ollaan käytetty hirveästi aikaa opiskeluun, niin vaihtokurssi sitten laskee, eli sitten ei pieni lisätunti, niin ei enää paranna arvosanaa kovinkaan paljon. No, mä käytän tämän MRT nyt tässä tuon esiin vaan ihan käsitteellisesti, eli tämä rajamuunnossuhde on tavallaan tämä vaihtokurssi, joka tulee tästä tavallaan tuotantomahdollisuuksien kautta, eli mikä on tämä tämmöinen tekninen vaihtokurssi tälle arvosanalle ja vapaa-ajalle. No, jotta me päästään sitten siihen optimaaliseen valintaan, niin me tarvitaan myöskin sitten näitä tietää jotakin Aleksin preferensseistä, ja se on sitten tuon seuraavan videoluennon aihe. Eli jatketaan sitten.